Viime päivinä mediassa on ollut paljon uutisia siitä, että poliisit on valmistautumassa lakkoon. Jonne, miten tähän tilanteeseen on tullut? Se pitää ihan täysin paikkaansa, että Suomen poliisijärjestöjen liitto on varautumassa työtaistelutoimiin eli lakkoon. Mutta ei kysy siitä, että onko kyse pelkästään poliisien lakosta, niin se on virheellinen. Me olemme osa julkisalan koulutettujen neuvottelujärjestöjä JUKOa, ja tämä kiista on tällä hetkellä palkansaajajärjestöjen, JUKOn, JHL:n, PROn ja valtion työmarkkinalaitoksen välinen. Ja tämä johtuu siitä, että työnantajapuoli on yksipuolisesti katkaissut neuvottelut, ja viimeisin ja ainoa tarjous jää huomattavasti prosentuaalisesti alle sen, mitä vientialoilla on sovittu. Valtion työmarkkinalaitoksen mukaan valtiolla ei kerta kaikkiaan ole varaa maksaa valtion henkilöstölle yleisen linjan mukaisia korotuksia. Miltä tämä kuulostaa? Tämä on pöyristyttävää. Ensinnäkin vientivetoinen työmarkkinamalli säädettiin viime vuonna siihen aikaan, kun valtiolla oli absoluuttinen työrauhavelvoite, jonka muun muassa olen julkisuuteen kertonut. Nyt sitten, kun vientivetoinen palkkaratkaisu saatiin aikaiseksi, niin meille ilmoitettiin, että hyvä, tällainen malli on olemassa, mutta valtiotyönantajaa itseään se ei koske. Ja tässä on vedetty valtion hankalaan taloudelliseen tilanteeseen. Se suunta, mistä me asiaa lähestymme, on, että myös valtion virkamiehet ja työntekijät ovat vientivetoisen mallin mukaiset palkankorotukset ansainneet, ja sen lisäksi myös tämän porukan työehtoja tulee kehittää. Eli pelkästään se peruste, että nyt ei ole varaa maksaa, niin on täysin pitämätön. Valtiotyönantaja on siis tarjonnut 1,5 prosenttiyksikköä alle yleisen linjan. Kannattaako 1,5 prosenttiyksikön takia mennä lakkoon? No nyt täytyy ymmärtää, että tämä 1,5% on tällä hetkellä ja tämän neuvottelukierroksen asia. Mutta jos me tähän suostumme tällä neuvottelukierroksella, voi olla aivan varma siitä, että tulemme samalla myös osin hyväksyneet sen, että myös tulevilla neuvottelukierroksilla valtion virkamiehet ja työntekijät jäisivät alle tämän vientivetoisen ratkaisun. Eli nyt ollaan oikeasti puolustamassa sopimusta tilanteessa, joka vaikuttaa pitkälle tulevaisuuteen, niihin sukupolviin, jotka tällä hetkellä ovat valtiolla työssä ja niihin, jotka ovat tulemassa. Ja annan esimerkin, mikäli kuukausipalkkasi on 3 500 € tällä hetkellä. Ja tästä eteenpäin suhteellisesti vientivetoiset alat saa 2,6% vuodessa ja me saamme 2,1% vuodessa. Vuonna 2043 tänä päivänä 3 500 € tienaava on kumulatiivisesti hävinnyt jo yli 55 000 €, joka tietysti vaikuttaa myös eläkekertymään. Eli nyt olemme paljon isomman asian edessä kuin vain 1,5%. Ehkä jotain on ilman muuta tehtävä. Mutta onko pääsopijat, siis JUKO, PRO ja JHL, miettineet muita keinoja, joilla voitaisiin saavuttaa henkilöstön kannalta oikeudenmukainen ratkaisu? No neuvottelijoina me aina pohdimme neuvotteluratkaisua ja pidämme sitä loppuun asti yllä. Me olemme valmiita neuvottelupöytään vaikka tänään. Muistutan, että me olemme tehneet jäsenistön ja valtiotyönantajan kannalta vastuullista työmarkkinapolitiikkaa sopimalla asioista keskellä koronaa tai 4 päivää Ukrainan laajamittaisen maahyökkäyksen alettua vuonna 2022. Työnantaja- ja työntekijäpuoli ovat kunnioittaneet sitä, että valtiolla sekä turvallisuusaloilla että muilla aloilla on työrauha. Mutta yksipuolisesti me emme voi sopimusta tehdä. Sopimusneuvotteluihin olemme kuitenkin valmiita paikka heti. No, julkisuudessa puhuttiin viime viikolla jo siitäkin, että päätöksiä lakosta olisi tehty. Koska ne lakot sitten alkavat, jos neuvottelupöytään ei päästä? No, tässä marssijärjestyksessä JUKOn hallitus tekee viime kädessä päätöksen työtaistelusta ja tämän jälkeen tämä asia käsitellään hallinnonaloittain. Ja JUKOssa on 35 jäsenliittoa, joille täytyy varata mahdollisuus käsitellä tämä työtaisteluasia. Mutta siinä vaiheessa, kun JUKOn hallitus asiasta lopullisen päätöksen tekee, siinä vaiheessa me osana JUKOa olemme siihen sidottuja ja toimimme päätösten mukaisesti. No, sinä olet paitsi JUKOn valtion neuvottelukunnan puheenjohtaja ja toinen JUKOn valtiosektorin neuvottelijoista, mutta tietenkin myös SPL:n puheenjohtaja. Tässä tilanteessa, mitä haluaisit sanoa SPL:n jäsenille juuri nyt? Sen haluan sanoa SPL:n jäsenille, me toimimme aina vastuullisesti ja aina jäsenistömme etujen mukaisesti. Nyt tilanne on kuitenkin se, että päätös olla tekemättä mitään on päätös itsessään. Jos me nyt tässä tilanteessa lipeämme rivistä, emmekä puolusta tätä sopimusta, sen seuraukset tulevat jatkumaan pitkälle tulevaisuuteen.
Meidän on pysyttävä rivissä, meidän on toimittava tänään, tässä ja nyt.